startup-yrityksiltä, jotka määritelmän mukaan on väliaikaisia organisaatioita, jotka etsii toistettavia, skaalautuvia bisnesmalleja, voi oppia vaikka mitä. Startupilta voi oppia muun muassa kulttuuria, asennetta ja ihan siis konkreettisia toimintatapoja. Ja toimintatavoista ehkä mainitakseni erityisesti tällaisen niin kasvun hakkerointi, growth hacking, joka on ihan niin kuin keskeisessä osassa esimerkiksi Jyöpin toimintaa, ja me tiedän, että monien menestystartuppien toimintaa.